heippa kaikki! Kuten ehkä huomaatte, niin mä olen nyt vielä toipumassa syksyyn siirtymisestä. Oikeesti mä oon kirjaimellisesti 2 viikkoa putkeen maannut tässä sängyssä kuin hytisevä lahna. Tosi kaunis vertaus, mutta se on tässä tapauksessa erittäin totuudenmukainen. Nyt pikkuhiljaa tuntuu siltä, että mä alan palautumaan elävien kirjoihin. Vaikka limaa irtoaa vielä tosi paljon ja nenä vuotaa. Onneksi ääni on nyt jokseenkin alkanut palautumaan ja pystyn ylipäätään puhumaan. Moni teistä varmasti odottaa jo todella kärsimättömästi uusia meditointeja. Ja mä lupaan teille, että niitä alkaa nyt taas tulemaan. Mulla on lista täynnä ideoita ja mulla on kaikki laitteet tuolla valmiina odottamassa, mutta tää mun ääni on nyt se, mikä tässä jarruttaa tätä projektien aloittamista. Mä olen hyvin luova ja hyvin tekevä ihminen, joten on tuntunut välillä ihan älyttömän. Joka tapauksessa sietämättömältä vaan koomata. Joten mä päätin, että nyt saa riittää. Mutta mitä tehdä, kun ääni ei ole kuitenkaan vielä tasottunut ja sit ei oo voimia tarpeeksi vielä keskittyä noihin puhekautta asiavideoihin. Onko se muuten tyhmän kuulosta? Puhe kautta asiavideot. Voitteko te keksiä paljon osuvamman nimen näille mun puhe kautta asiavideoille? Voiko niitä sanoa opetusvideoiksi? Onko ne opetusvideoiden tasoisia? No mutta kuitenkin, tähän kohti mä keksin, että mä voisin tehdä työn alla olleen Questions and Answers videon. Tosi moni teistä on lähettänyt mulle kysymyksiä sähköpostiin ja mä vastailen nyt parhaani mukaan niihin. Kaikki meikitkin lähtee. Miksi aloit tupaamaan? Se oli oikeastaan aika semmonen niin kuin spontaani idea, mikä tuli ihan yhtäkkisesti. Olin tietysti jonkun aikaa jo käynyt näillä mediaalisilla kursseilla ja siellä oppinut meditoimaan ja olin siinä vaiheessa jo oppinut ne meditoimisen hyödyt. Ja sitten kun mä tutkin asiaa, niin ei hirveän moni tehnyt suomeksi ohjattuja meditointeja tai meditaatiomatkoja, niin mä päätin ottaa asian hoitaakseni. Mistä nimi Kuparikettu tulee? Kanavaa perustaessa mä tiesin, että nimi tulee olemaan tosi tärkeä juttu. Ja mä en halunnut alkaa omalla nimelläni tekemään, koska mä puhun kuitenkin vähän sellaisista asioista, mitkä saattaa joskus provosoidakin ihmisiä. En missään nimessä haluaisi sitä, mutta näin nyt vaan on. Kaikkia ei voi miellyttää. Ja mä halusin sitten tämmösen vähän niin kuin taiteilijanimen, jos niin voi sanoa. Kettu on kautta aikain ollut mun ihan favorite. Heti kun sanoo englanninkielisen sanan, niin alkaa puhua automaattisesti lisää englantia. Ette ollenkaan varmaan huomaa, että vielä vähän aivot on sulaa vahaa. Kettu tosiaan on ollut aina lempieläin ja mulla on kämppäkin täynnä kaikkea kettukamaa. Olen hyvin vahvasti kokenut ketun myös semmoiseksi voimaeläimeksi, totemieläimeksi, miksi sitä nyt voisi sanoa. Mä olin, että kettu jotain. Tai jotain kettu. Jotenkin kupari mun mielestä materiaalina ja värinä tuntui semmoiselta omalta makealta jutulta. Ja se päätyi kanavan nimeksi, koska kuparikettua ei ollut missään muualla somessa, joten se oli erittäin hyvä markkinarako iskeä siihen. Tää on nyt mun juttu. Väität itseäsi medioksi. Miksi huijaat ihmisiä? Anteeksi. Mä oon miettinyt tosi pitkään sitä tätä kanavaa perustaessakin, että
milloin mä voin sanoa itseäni medioksi. Kyllä tässä kehitysvaiheessa niin voi tehdä, kuten olen tehnytkin. Ja se tuntuu vähän siltä, kun olisi tullut kaapista ulos. En tosin tiedä, miltä kaapista ulos tulemisen pitäisi tuntua, mutta mä oletan, että se tuntuu tältä. Ja tiedän, että tätä asiaa ei nyt voi verrata seksuaaliseen suuntautumiseen, mutta sitten taas toisaalta tavallaan voin sanoa, että olen tullut nyt kaapista ulos, kun julkistan kaikille, että olen medio. Kyse on kuitenkin hyvin pitkälti siitä, että millaiseksi on syntynyt. Ja mä oon syntynyt hyvin herkäksi, aistivaksi ihmiseksi. Te ymmärrätte paljon paremmin sit, kun mä tulevaisuudessa vihdoin teen sen, mikä on medio-videon. Tietysti te saatte vähän osviittaa jo siitä Murdered-pelisarjasta, mikä nyt on jo päässyt alkuun kanavalla. Enkä mä huijaa ihmisiä sillä, että mä sanon olevani medio. Minä ja moni muu vaan nyt sattuu olemaan medio. Kun te saatte lisää tietoa näistä asioista, niin sitten te ymmärrätte. Miten opit meditoimaan? Tietyllä tavalla mä ihan niin kuin pienestä pitäen on niin kuin mietiskellyt ja hiljentynyt pohtimaan eri asioita itsekseni, tehnyt kaikkia mielikuvitusmatkoja itsekseni, että tavallaan niin kuin se on vähän kuin meditoimista. Mutta sitten tällainen niin kuin tekniikka ja sitten aikuisiällä semmoinen tiedostettu hiljentyminen ja keskittymisharjoitukset, niin ne tuli sitten tossa, kun mä kävin sen ensimmäisen kurssin. Että miten opin? No siellä kursseilla meitä opetettiin siihen. Ja sitten itse harjoittelulla. Monta tatuointia sulla on? Minulla on tällä hetkellä 4 tatuointia. Seurusteletko? Kyllä minä seurustelen. Olen ollut parisuhteessa 6 vuotta. Ja itse asiassa tänä kesänä niin menimme kihloihinkin. Haluatko julkkikseksi? En halua. Ihan siitä syystä, että kun mä oon nyt tässä sivusta seurannut ja sitten mitä mä nyt tiedän niin kuin tutuista ja näin, niin en mä tarvi sellaista elämää, enkä mä halua sellaista elämää. Ei mulla ole mitään tarvetta niin kuin pönkittää tai niin kuin katsokaa minua. Ei tosiaankaan. Miksi Kuparikettu-kanava on olemassa? Mä en tiedä, pitäisikö tästä loukkaantua tästä kysymyksestä. Mä ymmärrän tämän kysymyksen nyt niin, että mikä niinku pointti tällä kanavalla on. Silloin kun tämä kanava laitettiin pystyyn, niin mulla oli silloin jo määrä, että tämä ei nyt koske minua, vaikka mä nyt vastaankin vähän niinku kysymyksen itsenäni ja tuon itseäni esiin tässä. Mutta siis Kuparikettu on aatetta tukeva kanava. Ja aatteella mä tarkoitan nyt henkisyyttä yleensä, spiritualismia, meditoimista, paranormaaleja ilmiöitä. Mä haluan tuoda näitä asioita nyt itsenäisesti vähän niin kuin päivätajuntaan. Koska mä oon huomannut sen, että ihmisillä tuolla arjessa on aika vähän niin kuin tämän päivän tietoa näistä asioista ja tämmöiset hyvin vanhat käsitykset velloo ja ne itse asiassa aiheuttaa sen, että me ketkä sitten ollaan tällä alalla, niin me saatetaan olla jopa vähän vaarassa. Se on just tää leimautuminen, mitä nämä termit ja ennakkokäsitykset tuo mukanaan. Niin mä haluan tuoda tietoa ja sitä kautta lievittää ja poistaa niitä pelkoja. Mut kanava on olemassa ihan näitä aatteita varten. Onko sua ikinä kiusattu? On, koko peruskoulun ajan. Mä tänä päivänä hirveesti niinku mietin niitä asioita. Mä oon hirveesti joutunut työstämään ja käsittelemään niitä, että mä oon
ihmisenä ja henkisesti niiden asioiden kanssa tässä pisteessä, missä mä olen nyt. Tää aihe, mulla olisi siitä niin paljon sanottavaa, että se vaatisi ihan oman videonsa. Ehkä tulevaisuudessa teenkin sellaisen. Mut joo, kyllä mä voin sanoa, että mua on kiusattu. Jos joku niistä mun menneisyyden ihmisistä sattuu katsomaan tätä, mä haluan, että te tiedätte, että mä oon tehnyt koko sen ajan, kun yläaste päättyi, ihan tähän päivään asti töitä itseni kanssa, että olisin henkisesti tasapainossa ja etten olisi tehnyt itselleni mitään. Mut mä oon vahvistunut hirveästi tämän itsetutkiskelun kautta. Joten tänä päivänä niin pystyn antaa anteeksi. Ja jos te joskus näette mut jossain, niin mä odotan, että te keräätte sitten myös rohkeutta sen verran, että uskallatte tulla juttelemaan niistä asioista. No, mutta jatketaan. Mikä on sun lempiväri? Tykkään tosi paljon violetista, mutta sitten myös kaikista vihreän eri sävyistä, sinisen eri sävyistä. Mistä keksit aiheet meditointeihin? Toi on aika hyvä kysymys. Mä en oikeastaan tiedä. Siis se luovuus vaan toimii sillä lailla, että joskus mä kuuntelen vaan musiikkia ja sitten ne ideat nousee sitä kautta. Tai sitten mä saan inspiraation jostain leffasta tai jostain kuvista. Joskus itse meditoidessa niin mä saan idean toiseen meditointiin. Miksi piirrät itsellesi pisteet silmien alle? Te meinaatte nyt näitä Mä piirrän nyt nopeasti. Ei onnistu kyllä tällä kajaalilla nyt yhtä. Ihan sama. Saatte nyt idea. Siis nämä pisteet. Jos te huomaatte, niin mulla on semmonen luuston rakenne, että nämä mun silmäkuoppien se luuston alaosa tulee, tai tämä kuopan alaosa tulee hyvin syvälle. Se reuna on jossain tässä. Mua itteeni se asia on aina häirinnyt, ja silloin, jos mä haluan kiinnittää huomion pois näistä silmäpusseista, tai miksi tätä nyt voisi sanoa, niin mä laitan noin pisteet, niin huomio kummaa keskittyykin sit niihin pisteisiin, eikä tähän kammottavaan alueeseen, mitä ei saa pois millään, koska se on ihan rakenteellinen juttu luustossa. Mun mielestä se on tavallaan hauska persoonallinen meikkausyksityiskohta. En ymmärrä, miksi tanssit metsässä muovinen kettunaamari päässä. Voitko selittää? Voin selittää. Eli katsokaa, siinä minulla tuli tällainen taiteellinen visio, että se minä, se minun egoni jää peittoon, kun se itse kupariketun hahmo tulee tähän minun päälle niin sanotusti. Ja sit siinä on tätä shamanismin esiin tuomista ja niin kun mä yritin parhaani mukaan niin kun avata itseni niin, että mun tietoinen mieli ei ohjaisi mun kehoa. Eli mä annan vähän niin kun henkien tanssittaa itseäni siinä. Ja jos moni luulee, että se on jollain lailla koreografioitu, niin väärin. Se on kaikki täysin improvisoitua. Eli kun mä tervehdyn ja mulla on aikaa palata tonne metsään naamarini kanssa, niin mä tanssin teille kyllä lisää. Mistä olet saanut henkiset kykysi? Mä olen aina ollut todella, todella herkkä ja myös hyvin utelias ja niin kuin tutkiva, avarakatseinen. Se on pitkälti se, mitä tarvitaan silloin, jos haluaa
avata itsensä kuuntelemaan tai näkemään niin hienovaraisia juttuja, mitä nopeassa hektisyydessä arjessa elävät ei välttämättä huomaa. Eli tavallaan voisi sanoa, että mulla on aina ollut ne kyvyt, niin kuin jokaisella ihmisellä on, mutta niitä täytyy vaan tietoisesti kehittää. Siinä oli nyt muutama kysymys, mitä te olette lähettänyt mulle, ja toivottavasti te tykkäsitte näistä vastauksista, mitä mä nyt pystyin teille antamaan. Tämä oli mun mielestä tosi hauskaa ja olisi tosi kiva tehdä jatkossakin tällaisia videoita. Te voitte jatkossakin lähettää mulle näitä kysymyksiä sähköpostiin, tai sitten te voitte halutessanne myös kommentoida nyt tämän videon alle sinne kommenttiketjuun uusia kysymyksiä, ja mä voin vastata niihin sitten tulevaisuudessa. Ja kuten mä tässä videon alussa sanoin, niin niitä uusia meditointeja on kyllä tulossa ihan pikimmiten. Peukuttakaa, jos tykkäsitte tästä videosta, ja laittakaa tosiaan kommentteja, jakakaa kavereille näitä videoita ja poiketkaa kaikilla muilla somekanavilla, mitä Kupariketulla on. Ja jos tähän mennessä ette ole tilanneet kanavaa, niin tehkää se nyt ihan ensimmäiseksi. Se on kaikista parhain tapa varmistaa, että tämä kanava on tulevaisuudessakin täällä. Mene nyt syömään jotain vatsakurmiin siihen malliin. Ja muutenkin otan nyt rennosti, tämä oli niin hirvittävän rankka puristus, mikä minä tein tämän päivän aikana. Ei muuta tällä kertaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!